Niin, kakkakasa. Positiivisia. Sulla on niin helvetin, eikö? Hyvin positiivisia. Se tää kuvan laatu nyt. Tästä no niin. Kanavointi on aina positiivista. Tosi tämä videokamerakin pitää kohta tietysti uusia. Rahat aina vähissä. Tee se itse, taidetta itsesi. No, tämä on tämmöstä sitten. Tässä kanavoidaan positiivisesti. Aina positiivisesti. Positiivista on. Kaiken tavoin positiivista. Positiivista on tämä on. Tai positiivisemmaksi tämä ei voi tulla. Ei vaan voi tulla. Tämä olisi järkevää, niin tässä pitäisi vielä pystyä oikeasti leijumaan, eikä vain näennäisesti, niin. Tuukko Eemeli tänne. Niin. Ainoa tässä on positiivinen on. Naapurineiti menne. On tämä kans. Tosi tiivistä.
sitten seuraavaan videoleikkeeseen. Tämä pitää aina toistaa, kunnes saa ehkä uusi kamera. Systeemi tähän. Saataisi tähän niinku jotakin semmoista ulkokuvauksen eri olosuhteisiin paremmin soveltuvaa mukaan. Uusi kamera, ja sen täytyy hankkia, että sehän oli oikein mahdollisesti parempia leikkeitä. Tämä menee tämmöiseksi puuhan saman toistamiseksi.